olihan päivä. Uinti, olosuhteet oli kyllä aika hyvät, että meri oli tyyntynyt ja sit se nyt toi floating startti, niin se ensimmäistä kertaa toimi kyllä mulla ensimmäistä kertaa toimi tosi hyvin, että sinne mentiin oman aikatavoitteen mukaisesti veteen jonossa ja ei tullut mitään pahempia ruuhkia. Tietysti siinä aina välillä tulee kyynärpäätä ja tappelua ja niin, semmoista pienempää, mutta hyvä uinti, hyvin tasoni nähden. 3 tonnin kohdalla kramppas takareidet, pohkeet ja pari otteeseen jouduin kellahtaa selälleni vähän niitä avaamaan, mutta ei siinä nyt kauheasti aikaa mennyt. Sitten rantautuessa Aalto heitti pari kertaa mut nurin ja reidet kramppas niin pahasti, että sieltä joutui avustajat nostaa mut ylös. Ja samalla kun ne nosti mua ylös, niin ne sammutti kellon. Ja mä huomasin se siinä transitiossa ja itse asiassa koko päivän aikana mä en tiennyt, että mikä mun kokonaisaika tulee olemaan. Ja pyörä lähti yllättävän hyvin. Jaksoin maltilla ajaa ensimmäiset mäet ja sitten sen jälkeen se lähti kulkemaan, että sellaista reilua 3/7 vauhtia pystyi työntämään koko matkan. Varsinkin 90 ajon jälkeen niin rupesi helpottaa tai rupesi oikeastaan lentää se pyörä. Sitten kun kohtalaisen hidas uimari 1.15 vai mitähän se oli se aika, jotain sitä luokkaa kuitenkin, niin siellä ei ole kovin hävejä pyöräilijöitä sitten niillä ajoilla, niin siellä sai ihan yksin ajaa, mutta kyllä vastaan tuli tosi isoja letkoja ja jonoja. 130 kohdalla niin tuli semmoinen vähän vaikeampi hetki ja jouduin vauhdista oksentaa, mutta sekin meni sitten aika nopeasti ohi ja semmoista 3.7 keskarilla ihan yksi ajaen pystyi sen pyörän heittää, että se oli ehkä kilometrin kovempaa tuntivauhti kun olin budjetoinut ja se ei välttämättä sitten ollut kyllä juoksulla hyvä juttu, että juoksu oli ehkä vaikeampi kuin koskaan vielä, että maratoni aika oli 3.42, mutta oli niin vaikea. Sitten mä tulin maaliin ja sammutin kello ja näin, että se oli karvan alle 10 tuntia, mutta kun mä tiesin, että se oli ollut pysähdyksissä, niin mä luulin, että mä oon mennyt pari minuuttia yli 10 tunnia. Sitten toipumisteltassa niin Juuso laittoi tekstarin Kaapolle ja kysyi, että paljon Peten loppuaika oli. Ja sieltä sain kuulla, että sub 10 on nyt sitten puhkastu, että seuraavaa tavoitetta sitten putkeen. Ei muuta.